No se kyllä saatana, että no tontut kaikesta viinaa kunnolla. Hei, täällä on tää mun poro. Mikä tän nimi oli? Mä en muista poron nimeä. Pannaan tänne jemmaa. Voi nyt helveet, nyt mä unohdin sen lahjakassissa. Ei se mitään, ei se. No päästä tuo yksi pussi aina mukana. Hei poro, mikä sun nimi oli? Mä en muista nimeä. Klaus! Hei poro! Klaus! Santa se Klaus! Sun lahjakassis on täällä vielä. Mitä sä rääkätät sieltä? Tuu tänne sanomaan sulle jotakin asiaa. Mä laitetaan tän poron kanssa, joka nimeä mä edes muista. Mä lähden menemään sen kanssa nyt. Klaus! Santa se Klaus! Pettää! Poro, lähdetään poro menemään. Klaus! Mitä? Sulla on lumet luovat, tää puurokin on vielä syömättä sut. Hei! Sun puurossa ei oo edes manteleita. Mua yököttää sun puuro. Santa se Klaus! Ai juu. Mistä mä saan nuoremman muori? Mitä? Poro! Nyt takaisin! Nyt on vasta marraskuu!